silminnäkijässä tänään. Kyllähän se myös ajaa maapalloa tuhoon, jos kaikki elää sellaista keskiluokkaista elämää. Ja kun ei pystytä tarjoamaan kaikille työtä, niin turhaa on leikkiä. Perustulo olisi yksi mahdollisuus pelastaa jonkinlainen hyvinvointiyhteiskunta tai valtio. Ei mun vapaa-aika maksa 300 euroa kuussa. Se maksaa helvetisti enemmän. Päivät menee näissä askareissa. Just kun on puulämmitys ja kantovesi ja ruoanlaitto alkaa siitä, että haetaan ulkoa puita ja sitten niin kuin lämmitetään hellaa ja sitten haetaan kellarista juurekset ja pestään ja pilkotaan ne. Ja kannetaan vedet saunaan ja lämmitetään saunaa. Ja sitten se on myös aika paljon niinku kiinni vuoden ajasta, että talvella on just aika edelleen ne oloa, mutta sitten kesällä me tehdään niinku niin pitkään duunia kuin valo saa. Pohjois-Karjalassa Valtimon kunnassa on 4 nuoren aikuisen Venlan, hänen Jalmari-poikansa, Tarmon, Anne-Marian ja Teemun muodostama kommuuni. He asuvat entisessä kansakoulussa ja pyrkivät olemaan mahdollisimman omavaraisia. No kai siinä on ajatus se, että olisi niin kuin riippumattomampi yhteiskunnasta tai valtiosta, mutta toisaalta myös riippumattomampi muista ihmisistä, että saa ne tarvitsemansa resurssit käyttöön niin kuin omalla työllään ja elää sitten sen kaltaista, semmoista elämänlaatua tavallaan, minkä sillä voi hankkia sillä omalla työllään. Ehkä se on se kiinnostus ekologiseen kestävään elämäntapaan ja luontoon ja maalla asumiseen, tämmöiseen vähän erilaiseen elämänrytmiin. Viisi aaria kasvimaata, kun me ollaan siis kasvissyöjiä, niin et siellä on kaikki juurekset ja kasvikset ja kasvihuonetomaatit ja kurkut ja sipulit ja pavut ja herneet ja näin. Kommunin asukkaat ovat tällä hetkellä kaikki työttömiä. Se ei heitä kuitenkaan haittaa. Motivaatio käydä vaikka 84 duunissa, niin on se, että haluaa ostaa niin hirveästi kaikkea. Ja sitten kun no, meillä ehkä tai jotenkin pyritään pääsemään eroon siitä kulutuskulttuurista enemmän sellaisen niin kuin itse tekemiseen, niin sitten siinä enemmän ikään kuin tarvii aikaa kuin rahaa. Ja sitten jos tekee palkkatöitä, niin sitten menettää sitä aikaa ja saa rahaa, jolla ei oikeastaan tee mitään. Niin no, se nyt ei hirveästi motivoi käymään palkkatöissä. Teemu Kukka yrittää sinnitellä pelkän asumistuen avulla, sillä hän on kyllästynyt työvoimatoimiston kohteluun. Mä oon vaikka ollut siellä työkkärin aktivointisuunnitelman tekotilaisuudessa, missä on niin kuin sosiaalitoimiston työntekijä ja työkkärin työntekijä, ja niin kuin kohteli mua niin kuin kyvytöntä niin kuin hoitamaan omia asioita. Jos sä vähän vaikka opettelisit heräämään aamulla ja tulisit vaikka 2 päivää viikossa, ihan vaikka 4 tuntia, niin tekisit tuolla K-kaupalla vaikka, että nyt sinne ainakaan silleen niin kuin helvetti palkattomaksi työntekijäksi. Kyllähän niitä on niin kuin tehtävä, kyllähän ne saa sinne palkata työvoimaa, että en mä nyt voi mennä sinne niin kuin kenenkään työpaikkaa auttamaan. Pienen Nessa-tytön äiti Salla-Mari Hakanen on joutunut vaikeuksiin Kelan kanssa. Hän odotti saavansa takautuvasti sosiaaliturvaa, jonka hän menetti ulkomailla opiskelun myötä. Mä asuin Iso-Britanniassa 3,5 vuotta. Mä olin opiskelemassa siellä 3 vuotta ja sitten mä tulin raskaaksi ja jäin sinne niin kuin raskauden ajaksi vielä. Ja mulle Kelalta sanottiin, että mulla on sosiaaliturva tämän vuoden heinäkuuhun asti, mutta mulla ei oikeasti ollutkaan. Mulla vasta ilmoitettiin 4 kuukautta jälkikäteen, että se on poistettu takautuvasti. Joka tarkoitti sitä, että mulla ei ollut minkään EU-maan sosiaaliturvaa 5 vuoteen. Kiitti! Hakanen aikoo ryhtyä taistelemaan tukieuroistaan Kelan kanssa. Ja mulla on nyt Kelalla valitus menossa, mutta en mä usko, että vaikuttaa mitenkään. Nöyryttäväksi koettua luukulla juoksemista, vaikeaselkoista Kelan byrokratiaa.
Ratkaisu näihin ongelmiin voisi olla nykyistä yksinkertaisempi sosiaaliturva, jota kutsutaan perustuloksi. Perustulo tarkoittaa kuukausittain maksettavaa rahasummaa, joka takaa jokaiselle inhimillisen tulotason riippumatta siitä, millainen elämäntilanne on. Mä toivoisin, että mä saisin sen verran rahaa, mikä ei todellakaan mikä iso summa, että mä tuun toimeen ja pystyn ylläpitämään tuota mielekästä elämää, niin tuota, kyllä mä toivon, että se ei työvoimatoimisto siihen liittyisi millään tavalla. Esimerkiksi sen perustulo tietäisi, että rahaa saa myös ensi kuussa ilman, että tarvii aikaan pelleileen se virastoissa ja näin, niin pystyisihän sitä elämää silloin suunnittelemaan huomattavasti pidemmälle. Ja sitten olisi ehkä rohkeutta myös suunnitella myös jotain niin kuin vähän suurempaa tai ulospäin suuntaantuneempaa. Sitten olisi ehkä hyvä, jos olisi joku sellainen perusturva tavallaan kaikilla, entä tietäisi, että ihan sama mikä elämäntilanne, niin ei kuitenkaan jää tyhjän päälle. Teemu Kukka ei halua asioida työvoimatoimiston kanssa. Venla Purhonen saa mielestään avokätisesti erilaisia tukia. Sallamari Hakanen puolestaan on jäänyt tukiloukkuun. Seuraamme heitä talven yli ja selvitämme, miten perustulo vaikuttaisi heidän elämäänsä. Valtimo on vajan 2500 asukkaan kunta. Kunnassa on aina oltu valmiita kokeilemaan uusia asioita. Siellä on yhteisöllisyys ja siellä on tämä itsellisyys, eli itselliset ihmiset. Ja siellä on tavallaan totuttu Valtimolla siihen, että tehdään asioita itse. Kun ei ole aina ollut sitä apua heti muualta tulossa, niin sitä semmoista omaa toimeliaisuutta, sitä on siellä paljon. Valtimo on kaikin puolin semmoinen hyvä paikka pilotoida asioita ja kokeilla. Et tosiaan tämä tämmöinen kunnan pienuus ja ketteryys niin kuin on kyllä näissä tämmöisissä kokeiluasioissa varmaankin hyvä lähtökohta ja voimavara. Perustulo voisi jotenkin ihmisten osalla nimenomaan auttaa siihen, että voi jatkaa sitä asumista Valtimolla. Ja tavallaan ne kyläyhteisöt, jotka ovat olemassa, niin siellä on sitten yksi savu lisää ja mahdollisesti yksi ihminen, joka voi sitten sitä vaikka sitä naapuriapua toiselle tarjota. Perustuloa on haluttu kokeilla kunnassa jo pitkään. Eläkkeelle jäänyt entinen kunnanjohtaja Pentti Kemppinen pitää sitä ratkaisuna, jolla kuihtuvat kylät voitaisiin pitää asutettuina. Nykyjärjestelmät ei oikein toimi, niin silloin perustulo on minusta se, jolla tämä ratkaisu löytyy. Kyllä minä uskon siihen, että ehkä aika nyt on kypsiä. Sen takia, kun nähdään, että tämä yhteiskunta ei pysty tarjoamaan kaikille työtä, eikä Euroopassa. Näin se vaan minun mielestä on. Uraa se on leikkiä sitten ja pitää mammuttimaista hallintokoneistoa pystyssä. Mä oon sitä mieltä, että perustulo on Pohjois-Karjalle tosi tärkeä ja tavallaan niin kuin kaikille maan haja-asutusalueille. Että jos ihmiset saa perustuloa, niin silloin ehkä muuttaa maalle. Asutus säilyy maaseudulla ja tavallaan ne infrarakenteet, koulut ja tiet ja muut säilyy. Kokeilu on saanut täystyrmäyksen. Entinen SAK-johtaja Viinanen eläkkeeltä jopa soitti minulle ja oli kiinnostunut, että minkä takia Valtimo lähtee tämmöistä tekemään. Me olemme niin kuin murskaamassa kaikille se, mitä Vorsan kokousta lähtien demarit ja SAK ovat aikaansa saaneet tässä. Se nähtiin niin kuin näin vaarallisena. Mä tein 2004 eduskunnassa ehdotuksen lakialoitteen siitä, että olisi tämmöinen alueellinen kokeilu perustulosta Pohjois-Karjalassa. Oli käsittelyssä eduskunnassa, se meni sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, mutta 2 vuoden kuluttua niin se raukesi, sitä ei koskaan käsitelty. Valtimolla uskotaan, että kokeilu tyrmättiin perustuslain vastaisena, sillä se olisi alueellisesti syrjivä. Selvitämme, oliko se todella lainvastaista. Entä muuttaisiko perustulo valtimolaisten elämää? Periaatteessa meidän Valtimolla käynti on yleensä just sellaista, että sinne mennään hoitamaan asioita ja toivotaan, että sieltä pääsee mahdollisimman pian pois. Se onkin aika jännää, kun aina sanotaan, että kun saa lapsen, niin pitää olla vakituinen duunipaikka ja pitää olla niin kuin hyvät tulot perheellä ja autot ja muut. Nyt pikkusen sattuu. Noin. Mä oon huomannut, että mikään niistä ei pidä paikkansa siis silleen, että me ollaan saatu kaikki vaatteet ja niin kuin käytännössä kaikki tarvikkeet silleen käytettynä kavereilta.
Että ei siihen kyllä tosiaan mene. Entäs ketä muita siinä kuvassa näkyy kuin eläimiä? Onko se hevonen? Venla Purhonen on seurannut rahan käyttöään päiväkirjan avulla. Hän on huomannut, että raha ei aina ole paras elintason mittari. Nämä meidän puitteet, nämä tämmöinen ikään kuin lähtökohtaisesti purkukuntoinen rakennus ja kantovedet, mikä on kauhean epäkäytännöllistä, ja sitten just se, että me ollaan kaikki työttömiä, niin on ikään kuin, tai katsotaan, että se on sellaista, että me ollaan varmaan sellaisia aika matalan elintason ihmisiä. Mutta sitten kun ajattelee niin kuin käytännössä sitä, että mitä me esimerkiksi syödään, että meidän ruoka tulee tuosta meidän takapihalta, että se on todellakin lähiruokaa ja se on kaikki luomua. Jos miettii, että asuisi kaupungissa ja pitäisi ostaa niin kuin sitä lähiluomuruokaa, niin no, pitäisi varmaan olla tosi korkeapalkkaisessa duunissa, että olisi varaa siihen. Siinä on tosiaan meidän viini- ja mehuvarastot. En mä silleen jotenkin halua mitenkään dissata niitä ihmisiä, jotka elää sitä keskiluokkaista elämää, koska mä ymmärrän kyllä sen, että se on vähän semmoinen noidankehä, että sit kun sitä rahaa niin kuin on, niin sit sitä kanssa pitää olla, että sitä pystyy ylläpitämään. Ja sitten monilla on esimerkiksi, että on niin kuin asuntolainat ja muut, että sit on jo niin kuin sellaisessa loukussa. Kyllähän se myös ajaa tätä maapalloa ikään kuin tuhoon, jos kaikki elää sellaista keskiluokkaista elämää. Millaiset työllistymismahdollisuudet sinun mielestäsi Valtimolla on? No kyllä tällä varmaan tekevälle työtä on, että ainakin mitä tällä kylällä nuoria on, niin on ne jokainen kesätyön saanut, että jos kuka on vaan halunnut. Että. Sulla on aika komea menopeli tässä alla. Miten sä oot sen hankkinut? Kesätöitä tekemällä, että 2 vuoden kesätyöpalkat tähän meni. Että. On se mukava nyt omilla rahoilla hankitulla ajella. Pohjois-Karjalassa tehdään paljon sen eteen, että nuoret löytäisivät töitä lähialueilta. Ja tullut tähän työkin tuolta, niin onko sä töitä vailla kesällä? S-kaupasta. Sitten kun valmistut, niin uskotko löytäväsi työtä Valtimolta vai pitääkö lähteä johonkin muualle? Kyllä minä ainakin suunnitelmissa, tai minulla on suunnitelmissa, että lähtisin muualle. Onko sun ikätovereita paljon jäänyt Valtimoon? Ei ole oikeastaan, että kaikki on muuttanut muualle. Mistä se mahtaa johtua? Onko sulla ajatusta siitä? No, Valtimolla ei oikeastaan voi kouluttautua ja just tuo, että kun ei ole kauheana työpaikkoja, niin pakko muuttaa pois. Kunnalla on tämmöinen työllistämisohjelma. Monet ovat siitä jo luopuneet, mutta Valtimolla se on ja niin kuin tietty määrä ihmisiä saa aina työpaikan vuodessa. Ja näin sitten kannatellaan eteenpäin. Kaikille työtä ei kuitenkaan riitä. Kunta on mitäni työllistänyt ja olin liiton päivärahalla 2 vuotta ja yhtä kyytiä. Tipahin nyt tuolle peruspäivärahalle. Että se vähän niin kuin tulotti siinä tipahti 300 € kuussa. Riittääkö se nykyinen päiväraha elämiseen? Ei oikein mitenkään. Minkälaiset työllisyysnäkymät täällä Valtimolla on tällä hetkellä? Työllisyysnäkymät? No ainakin niin kuin minun silmistä katsottuna, niin helvetin huonot, kun sanoi ihan suoraan. Leena Mustosen mielestä perustulon saajien olisi hyvä tehdä tuen eteen jonkinlaista työtä. Voi käydä sitten niin, että jos ei ole mitään tämmöisiä sosiaalisia kontakteja edes niin kuin pikkupakolla, niin sitten monesti jää sinne oman onnensa nojaan ja sieltä harvoin sitten kukaan on pois hakemassa. Mustosen mielestä sopiva työ voisi olla esimerkiksi yksinäisten vanhusten auttaminen ja seuranpito. Kahviseuraksi lukemaan lehteä, vie ulos tai puuhaa jotain siellä pihamaalla kaverina, vaikka pistää porkkana siihen ja penkkiin keväällä. Et niin kuin tämän tyyppisiä asioita, semmoisia, mitkä ei normaalisti kuulu kenenkään tehtäviin. Talven aikana julkisuuteen tuli uusi termi,
osallistava sosiaaliturva. Se tarkoittaa, että tuen saamiseksi jokaisen työkykyisen pitäisi tehdä työtä. Kommunissa ei kannateta ajatusta. Olisi se nyt vähän paskaa, siis silleen, että se riippuu siitä työstä, mutta sitten mä ainakin kyllä velvoittaisin kunnan sitten keksimään, että miten mut sinne töihin täältä niin kuin raahataan joka päivä. Että se riippuu ihan tosi paljon siitä, että mitä työtä se olisi, miten pitkälti se vastaisi vaikka mun koulutusta tai kiinnostusta ja kuinka paljon sitä pitäisi tehdä viikossa. Ja sitten myös se, että en mä niin kuin halua ottaa vastaan mitään duunia, mihin pystyttäisiin palkkaamaan joku, joka esimerkiksi oikeasti haluaisi tehdä sitä työtä, jolla oikeasti olisi siihen koulutus. Pitäisi aina räätälöidä tapauskohtaisesti se, että mitä siihen perustuloon sitten sisältyy. Ei voi varmaan lähteä ikään kuin pakolla. No ihan teknisesti perustulossa olisi kyse tietenkin rahasummasta, joka napsahtaisi itse kunkin tilille automaattisesti kuukausittain, ehkä niin kuin Manulle illallinen. Selvää on, että työmarkkinajärjestöt ei perustuloa erityisemmin kannata. Ennen kaikkea olisi mahdollisuus suojautua heikkoja työehtoja vastaan, mahdollisuus valita paremmin, mitä töitä ottaa vastaan ja mitä haluaa tehdä. Ja ehkä jopa jonkinlainen investointi ihmisiin, että ihmisiä rahoitettaisiin, että ne ruohonjuuritasolla keksisi yhteiskunnallisia ratkaisuja ja työllistäisi itseään ja olisi toimeliaita. Mitä mä oon ite niitä laskelmia tehnyt ja malleja vertailun, niin mä en ole vielä keksinyt, että miten perustulosta saisi rakennettua semmoisen mallin, mikä olisi nykyjärjestelmään parannus. Esimerkiksi Suomessa Vihreät ja Vasemmistoliitto on kumpikin tehnyt ihan Kelan mikrosimulaatiojärjestelmälle perustuvan laskelman siitä, että mitenkä perustulo rahoitettaisiin, mitä se tarkoittaisi verotuksen kannalta ja erilaisten sosiaalietuuksien kannalta. Mun mielestä lähtökohta pitää olla se, että ihmiset pyrkivät nyt ensisijaisesti palkkatyöllä tai muulla omalla työllään oman toimeentulon hankkimaan. Meillä on arveluita, että se vapauttaisi luovia resursseja, lisäisi itsensä työllistämistä ja yrittäjyyttä, ja sillä olisi positiivisia vaikutuksia kansalaisyhteiskunnan toimeliaisuuteen ja hyvinvointiin laajalti. Ehkä se vähentäisi sosiaalipalveluiden käyttöä, mutta että nämä on sitten vähän semmoista, että meidän täytyy vaan arvailla ennen kuin me saataisiin jotain kokeiltua tietoa. Se ei ainakaan ole niin kuin hyvä suunta, että tuotaisiin, helpotettaisiin vapaamatkustamista tai tehtäisiin jotenkin niin kuin näkyväksi ilmiöksi. AY-liikkeessäkin perustulo vastustaa ennen kaikkea moralistisista syistä, että se nähdään uhkana työn arvostukselle, kun se on ilmaista rahaa niin sanotusti. Mun mielestä siinä menee kyllä lapsi pesuveden mukana, jos me koko järjestelmä nyt niin kuin heitetään roskikseen ja aloitetaan perustulopohjalta. Onko perustulon kokeileminen perustuslain vastaista? Ei siinä ainakaan mitään sellaista, joka olisi kategorisesti perustuslain vastaista. Et mun mielestä tässäkin nyt se, että jos tie nousee pystyyn tuollaiselle muutokselle, niin syyt ja sylttytehdas on pikemminkin poliittisessa päätöksenteossa kuin missään perustuslaissa. Meidän perustuslaki turvaa sen, että jokaiselle ihmiselle Suomessa kansalaisuudesta riippumatta, iästä riippumatta, ihonväristä riippumatta pitää taata tietty ihmisarvoisen elämän minimitaso, ja siihen liittyy tällainen perustoimeentulon vaatimus myös sitten ilman muuta. Toteutuuko tämä sinun mielestäsi nykyään? No muutama päivä sitten antoi Euroopan sosiaalisten oikeuksien valvontakomitea Suomeen koskevat kannanottonsa, ja niistähän on luettavissa itse asiassa sekin, että meillä nämä tietyt perustoimeentulon minimitasot on määritellyt tavalla, joka on jo ongelma ihmisoikeusnäkökulmasta. Teemu Kukka voitti inhonsa byrokratiaa kohtaan. Hän meni työvoimatoimistoon ja sai tukityöpaikan. Mä keksin tuossa tammikuussa, että voisin aloittaa vuoden uusissa merkeissä ja hakeutua taas työvoimatoimiston asiakkaaksi. Ja siinä samalla myös jotenkin tajusin aika myöhään tosiaan, että mä voisin oikeastaan vaikka siellä Valtimon koululla päästä tällä koulutuksella tekemään jotain hommia. Sitten menin työvoimatoimistoon ja
näkee mut pitkäaikaistyöttömänä, työkokemuksettomana henkilönä jo niin kyvyttömänä, että ehdotti mulle tällaista kuntouttavaa työtoimintaa, missä opetellaan vähän elämänhallintaa ja pikkusen työntekoa ja vähän heräämään aamulla aikaisin. Byrokratiasotkun selvittämisen jälkeen Kukka pääsi lopulta tavalliseen työkokeiluun. Sä oot ollut siellä nyt 2 päivää. Joo. Miltä tuntuu? Kyllä, se on mukavaa. Lapset ja nuoret on mukavia. Kun loppuu se harjoittelu huhtikuussa, niin mitä haluaisit tehdä sen jälkeen? Kyllä, mä toivon, että sieltä voisi saada jotain osa-aikaista tai jotain kausityötä. Sijaisuuksia tai tällaista. Tai ehkä alkaa vetää jotain kerhoa siellä tai... Teemu Kukan kohdalla perustulo ei olisi välttämättä toiminut, sillä varmojen tulojen myötä hän ei olisi kenties hakenut harjoittelupaikkaa. Jukka Peltokoski on kuitenkin eri mieltä. Raha aktivoi ihmisiä, rahattomuus passivoi. Se on yksinkertainen suhde, jos sulla ei ole rahaa, sä et voi tehdä tässä yhteiskunnassa mitään. Myös töiden hankkiminen, niiden kehittäminen itse itselle, verkostoituminen, sosiaalisten suhteiden ylläpito, että jotain nakkia tulisi vastaan, niin se käy tavattoman vaikeaksi, jos ei ole rahaa, joten rahattomuus nimenomaan syrjäyttää ja passivoi. Sallamari Hakanen sai Kelalta vastauksen. Sä olet ollut vuoden verran ilman sosiaaliturvaa. Ja sä olit puolelta vuodelta saanut sitten takautuvasti sen sosiaaliturvan, mutta puolelta vuodelta et saanut lainkaan. Eikö niin? Joo, näin oli jo. Mä tein valituksen siitä, mutta se valitus hylättiin tuolta sosiaaliturvan muutoksella lautakunnassa. Onko sulla siinä se hylkäyspäätös? Joo, tossa on se. Ja mä tein samalla valituksen siitä, kun en saanut vanhempainpäivärahoja, ja sen takia kun ei ollut sosiaaliturvaa 180 päivää ennen laskettua aikaa, niin sitten ne hylkäsi senkin. On ne paljon yrittänyt ehkä sille, että kääntää sille, että itse on tehnyt jonkun virheen, tai että just tavallehtelen tai keksin noita. Ja että vähän semmoinen olo tuli, että tuntuu ajattelevan, että se jotenkin niiden omista poissa sinne auttaa jollain tavalla. Ja monesti sitten kun soin, niin sinne aina kun sai jonkun kirjeen sieltä itkien sille ihan hirveästi itki, että mitä voi tälleen tehdä, niin se työntekijät on sille, no en voi kyllä nyt auttaa tässä tilanteessa, ei voi tehdä kyllä mitään, niin tuli semmoinen olo, että ei niitä oikeasti kiinnosta tai ei ne välitä siitä, että mitä tapahtuu. Hakasen brittiläinen mies Ken on tullut käymään Valtimolla. Mitenkäs sitten, kun menet nyt Englantiin ja tulet sieltä takaisin, niin mitä sitten tapahtuu? No mä varmaan Nessan kanssa etittää omaa asuntoa ja sitten pitkällä tähtäimellä niin rupean valmistautumaan siihen, että kouluihin haen lisää ja maisterin tutkimuun tekemään. Hakaselle perustulosta olisi ollut selvää hyötyä. Hän olisi saanut tukea ilman pelkoa byrokratialoukkuun joutumisesta. Ehdottomasti pitäisi jollain tavalla saada se semmoisessa, että ihmiset ensinnäkin ymmärtää sen säännöt ja sitten ymmärtää se, että mitä voi hakea, mitä voi saada, niin jos olisi joku perustulo, niin sittenhän kaikki automaattisesti jo tietäisi, että mihin on oikeutettu. Venla Purhonen on talven ajan pitänyt kirjaa tuloista ja menoistaan. No varmaan semmoinen merkittävä juttu on ollut se, mikä siitä jotenkin loistaa, on se, että ei mulla mene rahaa muuta kuin silloin, jos mä oon reissussa. Siinä niin kuin päiväkirjassa näkyy ne, että mä olen laittanut silleen sarakkeella, että reissussa jossain, niin sit siinä on hirveästi kohtia, että on mennyt eväisiin ja bussilippuihin ja matkalippuihin ja johonkin tuliaisiin. Ja sitten on taas tosi pitkään hiljasta, ehkä joku yksi kauppareissu. Minkä suuruista tukea sä tällä hetkellä saat? No se on semmoinen noin 950. 300 euroa vuokraan, parikymppiä ehkä puhelinlaskuun. Sitten menee ruokaan. Me ollaan laskettu, että suunnilleen 100 euroa per naama. Niin kuin tässä meidän yhteisössä, missä on 4 aikuista, että se suunnilleen menisi niin kuin tasan. Minkä suuruinen perustulon pitäisi olla, jotta sillä tulisi toimeen? No siis toimeentulohan riittäisi tosi vähän. Siis jos miettii niin, että pystyisi ostamaan kaiken välttämättömän ja that's it. Siihen varmaan riittäisi 600 euroa ehkä. Täällä meillä, siis ei missään kaupungissa. 1000 euroa olisi sellainen, millä pystyisi elämään niin oikeasti hyvää elämää. Että ei tarvitse niin kaupassa miettiä, että onko mulla varaa tuohon vai ei.
mä en usko, että perustuloa kovin laajasti kannatetaan yhteiskunnassa muutenkaan. Ja perustulo, se kansalaisaloitehan ei mennyt läpi. Sekin on niin kuin tietty osoitus siitä, että ei semmoista laajaa kannatusta perustulolle ei ilmeisesti olekaan. Kun perustuloa koskeva kansalaisaloite haudattiin viime syksynä, alkoi julkisuudessa puhe sosiaaliturvan muuttamisesta vastikkeelliseksi. Ylen viime syksyn kyselyn mukaan 2/3 suomalaisista kannattaa sitä, että tuen saamiseksi pitäisi tehdä töitä. Olemmeko siirtymässä arvoiltaan kovempaan yhteiskuntaan, jossa sosiaaliturva ei ole enää jokaisen oikeus ja jossa kaikki joutuvat pakkotöihin? Perustulo olisi yksi mahdollisuus pelastaa jonkinlainen hyvinvointiyhteiskunta tai valtio. Valtimolla halutaan kokeilla perustuloa, johon sisältyisi vapaaehtoinen työkokeilu. Sen uskotaan voivan pelastaa kuihtuvat kylät. Kukaan ei tiedä, miten perustulo vaikuttaisi maaseudun elämään. Ainoastaan kokeilu Valtimon kokoisessa kunnassa voisi kertoa, miten se toimii. Roska-auto. Jos Venla Purhosella olisi perustulo, jäisikö hän asumaan maaseudulle? No kyllähän se varmaan ainakin sikäli vaikuttaisi, että jos nyt jossain vaiheessa koen elämässäni, niin että mä tarviisinkin jotenkin enemmän rahaa. Siinä mielessä kyllä se ehkä saattaisi luoda sellaisen turvallisuuden tunteen, että olisi joku sellainen varma tulonlähde. Tästä alkaa kakkosen torstai-hubailu. Sitä tarjoavat Siskonpeti Kimmo ja ensimmäisenä animaatiosarja Pasila. Tänään poliisit tutkivat Hyvä Sisko-järjestöä. Saara. Tonia. Moi. Moi. Onko sulla lapsia? Ei. Ai. Ruota nosta vähän. Nyt sun. Miksi tää on niin vaikeeta? Adoptio on myös hyvä vaihtoehto. En mä halua. Mites teillä Toukon kanssa se? Mikä äiti on kertonut? Ja mun miehuuden ei tarvi olla kiinni siitä, saaks mä sut paksuks vai ei. Moi! Kuka sä oot? Matti. Alright, listen up. Let's go ladies for the haircuts. It's called Doing Shock. Naisvankien bootcamp kurilla. Homomiesten eheyttäminen. Sekä laittomien meksikolaissiirtolaisten kurja kohtalo. Nuori dokumentaristi Stacy Dooley amerikkalaisten nuorten rankoissa elämänkohtaloissa. Keskiviikkoisin iltauutisten jälkeen. Kakkosella. I would be so rubbish in here. I just couldn't last 30 days. Jaguars, snakes, spiders, but they're not the worst. There's something here that's even more terrifying. Dominic Monaghan vetää hieman erikoisempaa matkailusarjaa, jossa seikkaillaan vaarallisten, mutta harvinaisten otusten maisemissa. Viidakon verenhimoiset vaeltajat, toinen maaliskuuta alkaen Kakkosella. Dokumenttiprojekti Alaska Highway maanantai-iltana ykkösellä. What are you doing here? Good seeing you. How long have you been into women? I didn't say I was. You don't have to.